Oh, boy, buffalo testicles! Kokeile tätä, ellet käytä Fructis-shampoota hilsettä vastaan. Fructis-shampoo hilsettä vastaan sisältää tehokkaita hedelmävahahiukkasia. Se on todistettu. Vain 7 päivää ja hilse on poissa. Garnier Fructis hilsettä vastaan. Ja hilse katoaa jälkiä jättämättä. Garnier. Sexy, cool. Trust your instincts. Obey your thirst. Sprite. Mä katson formuloita. Sielläkin mennään lujaa.